Seinäjoen tangomarkkinat viettää 30-vuotisjuhlavuottaan ja on aika valita taas uudet tangokuninkaalliset. Hyvä juhlayleisö, julistaa tangomarkkinat avatuiksi! Kruunupäiden lisäksi tangomarkkinoihin kuuluu myös paljon muuta, kuten esimerkiksi tätä. Se on vain mulle satujen taikaa. Tanssikukkare on semmoinen, kun laitetaan ranteeseen, että siihen saadaan laitettu kaikki tarpeellinen, mitä naiset tansseissa tarvii. Sitten on semmoinen nahkaremmi, millä sen saa nilkkaan kiinnittää. On vähän varmempi kuin tarve. Onko tätä testattu, että pysyykö se hyvin sitten mukana, jos kovin no, kovaa tangoa tanssii? No en ole kyllä kuullut keltään, että olisi karannut. Kyllä täytyy jalka katketa irti poikki ennen kuin se lähtee. Ja tätä. Ja tätä. Ja tuota on vahvaa, melko seitsemän on. Sekä tätä. Aika paljon myös näitä. Yksin kun kuljen, polku ain heittelee. Mikä sai teidät lähtemään tangomarkkinoille? No tää on kuulemma maailman suurin tangotapahtuma, niin täytyy nähdä. Mä oon harrastanut tangoa aika monta vuotta, mutta en ole täällä käynyt aikaisemmin. Samoin siis iso tapahtuma ja sitten tanssin harrastaja. No emäntä ilmoitti, että tangomarkkinoille mennään, niin ei siinä sitten muuta voinut. Tanssin perässä pääasiassa. Harrastetaan tanssia, niin sen takia ollaan tällä. Pohjalaiset voisi opetella vähän enemmän tanssimaan, varsinkin nuoret. Pidetään mielessä. Puoli väkisin. Mitäs tuu kyselemään ja kamerat tuon mukana, niin et sä voi haastatella, jos sä et tiedä, mitä sä teet. Aplodat! Jos kameramies tulee pääsevänsä yhtään sen vähemmällä, niin otetaan livekuva tuolta keskempään. Ilmoittaa kameramies! Antakaa mennä. Tanssikaa silleen, niin kuin itse haluatte ja tunnette tämän kappaleen. Ei ole oikea eikä väärää tapaa. Ja yleisö antaa ensimmäiset kannustusaplodit! Ilmatango on leppoisa tanssilaji, jossa tanssitaan yksin tangoa. Ei tarvi osata tangoaskelia. Niin kuin mä aina sanon, että osa tykkää muhkumasta, osa pitemmästä, osa semmoisesta, mistä tykkääkään. Niin sä saat sellaisen tanssiparin kuin sä haluat. Sinä eka meet ja otat sen siitä ja haet sen tangoasennon ja sitten lähtee musiikin mukaan. Tyyli on vapaa, ei ole mitään väliä, kunhan se tango tulee siitä kappaleen aikana esille. Ensimmäinen kerta. No mikä nyt on ensivaikutelma tullut tangomarkkinoista? Ihan kiva. Mä tykkään kovasti, vaikka mä en hirveästi tangoa kuuntele enkä tanssi, mutta ihan mukava on ollut. Hyvä fiilis ja kaunis ilma. Kyllä. Tämä on 16 kerta. Joo. Me ollaan täällä. Tämä tangon tunnelma ja mahtava fiilis täällä on aina. Mä en ole käynyt koskaan. Mä olen yhden kerran käynyt. Mikä sai sut lähtemään uudestaan tangomarkkinoille? Täällä oli niin mukavaa. Ja sain miehenkin mukaan. Mones kohan kerta? 7. kerta perä. Seitsemäs kerta, joo. Joo. Rentoo. Ilosta porukkaa. Ja tangon alkaessa puuduttaa on tarjolla myös rockin tippuun. Olisitteko ikinä uskonut, että te päädytte tangomarkkinoille esiintymään ja miltä se tuntuu? No siis tässä orkesterissa kaikkihan on mahdollista, että ei tämä sinänsä yllätä, mutta hienoa. Mä oon kuullut hurjia juttuja tästä festivaalista, että hakkaa kuulemma villeydessä rockfestarit.
kulman mennen tulleet. Katsotaan mitä tapahtuu. Kuulin villiä huhua tuolta taksikuski mainostamaan. Provinssi ei ole mitään tämän rinnalla, jotenka niinku vedetään skraka sivuun ja katsellaan myöhemmin lisää. Joo, jännityksellä odotetaan mitä ilta tuo tullessaan, että ihan mahtava olla täällä. Pelon sekaisin. Pelon sekaisin tunteen odotetaan, joo. Musatyylit, jos sitä esittää niin sanotusti oikein, eli jos kaikki tulee niin kuin palavalla intohimolla ja se tulee sydämestä, niin silloin on paljonkin yhteistä. Niin se varmaan sitten on, jos Pekka sanoi, mutta mun kohdalla niin lähinnä niitä yhdistää ne kaksi O-kirjainta, että se on mun kommentti tähän. Nyt täytyy kyllä suoraan sanoa, että ei kyllä, en osaa. Harmi, pitäisi osata. Näin on joo. Rytmiryhmään kuulu, mutta taitaa jäädä tolosastolla tuohon sormien päihin. Jätän taas kerran Pekalle tuon loppusuosituksen. Mä pelastan kyllä. Pelastan? Joo, mä saan perusäskelle. Te keskitytte tähän niin kuin tankotanssiin. Kyllä. Eikö tankojuoppouteen? Ehkä mä ainakin henkilökohtaisesti odotan silleen enemmän mielenkiinnolla yleisöpolitiikkaa, vaikka se onkin niin kuin rokki raapasu täällä tangon keskellä, mutta silti mä luulen, että mä kattelen sitä yleisöä siinä välissä vähän eri silmällä silti. Kyllä tuo on niinku keikkana sinänsä ihan niinku keikka muitten joukossa, mutta lähinnä niinku itse, kun ei ole tosiaan käynyt aikaisemmin tää, niin kiinnostaa pikkusen käydä pyörähtää tuolla niinku katsomassa, mikä täällä on meininki noin niinku muuallakin kuin täällä rock-puolella. Että eli putkasta. Seuraava haastattelu putkan puolelta sitten, joo.